No niin, ja täällä aloittelemme tällä hetkellä Renegade X-peliä. No niin, ja tässä ollaan aloittamassa juuri peliä. TNT Criterion Oskari, meidän vetäjiämme. Ja tuolla molemmilla puolilla on tällä hetkellä 4-5. Liitämme yhden potin mukaan. No niin. Ja tällä hetkellä olemme tosiaan niin kuin seuraamassa eri pelaajien hyökkäystä, ovat lähtemässä tukikohdasta. Tässä on keskialueella tulossa isot mätöt kohta seuraavaksi. Pystymme tälleen leijumaan ja katselemaan itse asiassa mitä on täällä tapahtumassa. Noin. Täällä on, käydään taistelua. Rynnäkkökiväärimiehet ammuskelevat toisiaan, mutta eipä tässä näytä mitään tapahtuneen. Tällä tyypillä ei näytä hirveän hyvää taktiikkaa olevan. TNT Creeperi on kuolassa, menossa tällä hetkellä kohti taistelua. Siinä on telataupitsi menossa, yrittävät taistella tästä näin niin kuin keitaasta GDI vastaan Nod. Täällä on myöskin yllätyslaatikko ilmestynyt, siinä kävi vähän huonosti. Eli yllätyslaatikko on tällainen näin, missä voi olla jotain, siellä voi olla rahaa tai sitten siellä voi tulla UFO-kaappaus. Kyllä, kuulitte aivan oikein. UFO-kaappaus. Ja tässä on niin kuin, tällä hetkellä Nodi päässyt hyökkäämään GDIn asetehtaan kimppuun. Oksu sinä pommittaa. Sillä aikaa, katsotaan mihin tämä mursu, minkä hän ostaa. Hän osti jotain. Tässä pelissä täytyy ostaa kaikki varusteet ja lentokone tulee. Hän osti kevyen tankin. Tällä luultavasti niin... Pystytään niin kuin, jaha, sieltä tulee liekinheitin tankkiakin ja muuta kalustoa. Eiköhän tällä pojat pärjää. Alku ei ollut niin hirveen hyvä, mutta tällä hetkellä niin näyttäisi olevan tilanne se, että Nodilla on hieman enemmän tappoja. Itse asiassa varsinaisesti runsaasti enemmän pisteitä. Tää on ehkä selitettävissä sen takia, että GDIllä on vain 4 pelaajaa ja Nodilla 5. Näin ollen tämä tilanne on hieman epäedullinen GDIn pelaajille. Heidän täytyy pelata tosi fiksusti, koska ovat lievästi alikynnessä. Ja tämä on myös paikka, minkä pystyy valloittamaan. Tässä on erilaisia hahmoluokkia. Muun muassa mekaanikko pystyy rakennuksia korjaamaan. Jaha, nyt ei mene hyvin kuulkaas pojat. Ja niin kuin näemme, panssarin ajoneuvon räjähdyksestä selviää täysin ilman mitään vammoja. Siellä on yksi pelaaja juuri tykkitornissa. Näyttäisi siltä, että GDI ei oikein tällä hetkellä menesty. Nodi on uutta hyökkäystä tekemässä. He saivat ensimmäisenä panssariajoneuvot kulkemaan, joten niin kuin, tässä on niin kuin mursu tällä hetkellä menossa kohti kunniaa ja sotakenttää. Sillä aikaa käydään rankaraa taistelua keitaasta. Haulikkomies yrittää ampua ja siinä oli ilmeisesti ammukset loppu, koska pistoolia käytettiin. Siellä on kaksintaistelu tällä hetkellä ilmeisesti panssariajoneuvolla menossa. Ei kun tämä on esimerkiksi kiväärimies, jolla on sinko käytössä. Tämä henkilö on ostamassa jotain.
Jerppa on tällä hetkellä luolassa. Hän tulee luolasta. Katsotaan mitä tapahtuu. Huomaa, että sieltä tulee vastustajia. Vastari haupitsi. Tämä ei ole yhtään kivaa. Ei muuta kuin takaisin luolaan. Mantaanko on tällä hetkellä ihan hiljaisena. Ei tee yhtään mitään kasarmilla. TNT Creeper puolustaa. Lähtee tunnustelemaan. Oli juuri väärä aika lähteä pois tykkitornista. Nyt ei mene hyvin. Se ei ole kunnossa. Tällä aikaa Mursu on ottanut muutaman reijän panssarihaupitsiinsa. Ja se ei näytä hirveän hyvältä kunnolta. Taitaa olla jopa lunastus kunnossa, sanoisin. Ja kaikkien janoisten sankari liekinheitti tankki on tällä hetkellä menossa. Ja tämä napalmiheitin tosiaan on melkoinen tuhovoimainen laite tässä pelissä. Se on tyhjä se tykkitorni, mutta sitä on silti kiva ampua. Vaan osa laukauksista menee näköjään ylös. Oksu on tällä hetkellä odottelemassa kentällä. Jaha, joku on pistänyt ydinpommin. Turbo kaikuri. Eli tässä näin, hän on pistänyt ydinpommin ja aikoo tuhota vastustajan tukikohdan täysin. Tuohan on ydinpommi tulossa 50 metrin päähän. Toivottavasti teillä on paljon aurinkorasvaa. Se on jo tuhottu, sitä ei kannata ampua pojat. Sekin on tuhottu, sitäkään ei kannata liekittää. Ainoastaan täällä näin tuo parakit on tällä hetkellä elossa ja näyttäisi YK-joukkojen kannalta todella huonolta. 20. GDI Infantry Sekin kannattaa toki tuhota. Ja ensimmäinen erä tosiaan meni Nodin voittoon, GDI hävisi. Ja tässä näemme tilannetta. Parhaat pelaajat GDiltä olivat Mantang, Frostfyt ja Aurorin. Mantang oli myös supportti. Oksu ja Sampo olivat ehdottomasti Nodilla ne pelaajat, jotka karryttivat eniten. Ja täällä äänestetään tällä hetkellä uutta karttaa. Islands X on pieni kartta. Heillä meni hyvin. Eli tosiaan tässä pelissä on myös tämmönen chatti, missä voi lähettää niin kuin, tietoja niin kuin toiselle. Ja seuraavaksi tulee automaattinen tiimien tasaus. Eli parhaat pelaajat siirretään puolelta toiselle. No niin. Tässä on tällä hetkellä on jonkin verran tasapainotettu näitä tiimejä. Ja taistelu on alkamassa aika pian. No niin, siinä jonkin verran tuli tunteita siitä, että joutui toiselle puolelle, mutta tässä pelissä on tosiaan automaattinen tiimien tasoitus. Tämä toinen matsi näyttäisi tulee olemaan huomattavasti varmasti niin kuin tasaisempi.
GDI Infantry Barracks under attack. Jaha, ja GDI on taas hätää kärsimässä. Täällä itse asiassa joku olikin päässyt jo... näitten kimppuun, mutta... Täällä on todellakin kova taistelu menossa, eli joku oli päässyt ampumaan muutaman reijän kasarmin kylkeen. Tämähän on juurikin tätä näin. Tämä on hieman erilainen kartta. Täällä on enemmän tämmösiä tunneleita. Ja yleensä näissä kartoissa on tosiaan jalkaväkireitti tai ajoneuvoiden reitti. Mutta näyttää siltä, että täällä on jo GDI:kin päässyt tukikohdan lähelle. Ainakin yritystä on sillain niin, että jos kun ei ole kaikki parhaat pelaajat samalla puolella, niin saattaa olla niin, että niillä on paremmat mahdollisuudet voittaa. Mutta onneksi, aha, siellä on päässyt niin sanotusti rottia sisään, tai ainakin GDI-puoli on saanut kuokkavieraita Nodin vihollisten soluttauduttua tänne tukikohtaan sisään. Se nimittäin on täysin mahdollinen tässä pelissä. Ajella vain vastustajan tukikohtaan ja alkaa pistää hössäyksi. Tässä kentässä ei ole puolustuslaitteita samalla tavalla kuin viimeksi. Ja näissä saattaa olla myös automaattisia niin kuin, puolustuslaitteita. Ja siitä ei taida päästä. Se taitaa olla jalkaväkireitti. Muistutulla. Ja tätä ei kannata kotona todellakaan kopioida. Nyt turpakaivurilla on ehkä hieman huonossa kunnossa. Ja sieltä tuli panssarihyökkäys. Telaketju. Kuolema telaketjuilla, niin sanotusti. Ja Nodilla on edelleenkin aika vahva yritys pushi kohti GDI-tukikohtaa. Joskin pientä liikenneruuhkaa näyttää syntyneen. Pojilla näyttää olevan hyvä taktiikka tällä hetkellä kosassa, kun taas niin kuin GDIn puolella näyttää olevan niin kuin kovasti puolustusmeinki tällä hetkellä, että he eivät ole saaneet sitä kovaa puolustusta aikaiseksi, vaan niin kuin enemmän kiustaneet jalkaväellä. Ja se nyt kostautuu tällä hetkellä sillä että niin tänne on päästy ampumaan muutama uusi reikä tähän tukikohtaan. Poikien kannattaisi siis investoida jonkinlaiseen panssarikalustoon. Nimittäin tässä on tällä hetkellä aika vapaasti pääsevät riemumaan. Tää tuhoutui ensimmäinen rakennus. Siellä on tällä hetkellä yritetään korjata. Tämä on itse asiassa ihan niin kuin botti, eli tietokoneen pelaaja. Yrittää auttaa, mutta ei auta hirveesti, koska nähtävästi jonkinlailla ongelmia olevan tässä puolustuksen ylläpitämisessä. Ja seuraavaksi jonkin tuosta ilmeisesti jonkinlainen... Jaha. Nähtävästi GDI on myös päässyt tekemään jotain, että ne on nimittäin ionitykillä isketty Nodin tukikohtaan, eli vuoroin vieraissa ja näin edespäin. Molemmat tukikohdat näyttävät olevan kärsineet pahasti tuhoja, mutta GDI:n tukikohta tietysti vielä pahemmin, koska siellä oli muutama tankki riehumassa. Nodi näyttää myöskin niin kuin keräävän uusia panssarijoukkoja hyökkäykseen. Se on sekä tuota noin kevyttä panssarikalastoa että raskaampaa. Ja aina laulaistyötä teet. Insinöörit ovat korjaamassa tällä hetkellä parakkia, joka toki on hyvin huonossa kunnossa. Se saa aivan liian kunnossa. Hieman osumaa, niin peli saattaisi olla hyvinkin siinä. Älä. Eri hahmoluokilla voi tosiaan niin tehdä erilaisia asioita, muun muassa tuonne korjata omia ajoneuvoja. Hyvää puolustuspeliä tällä hetkellä näköjään pojilla on.
vähän ehkä, sanotaan nyt epätoivosta tilanteesta nähden. Joo, sisällä näyttää tältä. Vähän niinku nuoren omassa huoneessa. Valitettavasti tuotuneita rakennuksia ei voi korjata. GDI Infantry Barracks under attack. Tässä myös nähdään se, että harjoittelu kannattaa. Ja myöskin se, että niinku kotona olisi ehkä kannattanut peli aloittaa ennen kuin riski leirillä. Ja valitettavasti toinen erä näyttäisi menevän myös Nodin puolelle, vaikka tiimejä tasoitettiin. Eli tämmönen niin kuin nopea aloitus ja tällainen näin niin kuin oli selkeästi taas niin kuin Nodin hyväksi. Aurorin mursuretkeilijä ovat parhaat pelaajat GD:iltä ja Nodin puolelta Snorit ja Frostfeet. Ja tämä päättää meidän virallisen kisaosuutemme tähän näin. Mutta otetaan vielä kerran revanssia. Tässä tosiaan näemme tämän tilanteen, että miten tosiaankin eri kokoiset tiimit saattavat myös hyvin vahvasti vaikuttaa tähän näin kartan pelaamiseen. Niin, katsotaan mitä pojat täällä saa aikaiseksi. Eli tässä on tällä hetkellä ilmaiskua tilattu. Ja tämä on tosiaan niinku, tämä kartta on vähän tämmönen isompi, erilainen, mutta se on ihan samalla tavalla. Siinä on niinku periaatteessa peilattu tämä puoli eri puolelle tätä nää aluetta. Tämä on portti, mitä pitäisi puolustaa ja jos jaksaa. Välttämättä aina tule puolustettua. Nod airstrip under attack. Ei mene tällä kaverilla hirveen hyvin. Ei mennytkään. Granaatin heitin mies on tällä hetkellä ampumassa tuhoamassa tuota rakennusta ja GDI Weapons Factory under attack. Näin, no niin, GDI-tukikohdassa on myöskin melkoinen meininki menossa. Joo, kyllä, täällä paukkuu myös. Tämä on GDI:n tukikohta. Heillä on tommonen kotka tunnuksenaan ja täällä on vielä ihme kyllä kaikki tukikohdan talot kunnossa, toisin kuin Nodilla. Tänne tuli niin tuntematon muutama pohjoton puksu käymään. Niin kuin näemme taas vastustajan jäljelle ja tekemään omia tuhojaan tietysti. Nämä automaattiset puolustukset täällä näin tukikohdassa niin ovat niin kuin hyvin ikäviä. Näköjään GDI osti mammuttitankin, mikä on hyvin iso ja raskas ja hyvin ikävä vehje.
tuota itse asiassa kannattaakin seurailla vähän, mitä tälle tapahtuu. Tämä on vähän niin kuin minä ajaisin ne hyvin hitaasti. Joku näköjään lähettelee lahjoja sisään tykistöllä ja se on tietysti semmoinen, mihin on vastattava jotenkin. Näinhän se yhteistyö kannattaa. Tiimityöllä eteenpäin. Sato mummo lumessa. Melkoinen massiivinen panssaritaistelu tässä menossa. Kevyt tankki tuskin pärjää hirveästi tuolla niin kuin mammuttitankille. Mammuttitankki on samalla tavalla GDI Tiberium Refinery under attack. Samalla tavalla kuin mammutit, iso ja raskas. Sillä on pitkä kärsä, mutta toisaalta mammutit ovat kuolleet sukupuuttoon, se on ihan mahdollista. Ja tässä on jalkaväkimies menossa nyt jalkaväkirynnäköön. Eli jalkaväki pystyy ottamaan tämmösiä reittejä täällä näiden kenttien välissä. Katsotaanpas. Tukikohta sisällä näköjään. Ja tässä kävi nyt sellainen perinteinen auton ryöstö, eli siinä oli jätetty moottori käymään ja avaimet virta lukkoon ja tämä rohkea soluttautui ihan tietysti paras tuosta tankin itselleen. Koska miksi ei? Tämä on oikein hyvä idea. Nyt kävi vähän huonosti. Siellä on nyt huomattavasti tasaisempaa taistelua tällä hetkellä käydään tuosta GDin tukikohdasta. Näyttää sitä, että jalan sielosta me lähtee seuraamaan. Tätä sielosta. Tämä stealth-tankki on sikäli, että siinä on vain kaksi ohjusta. Se ei ole kovinkaan tehokas tässä pelissä. Mutta nähtävästi sillä osaava pelaaja saa aikaiseksi jotain. GDI-tukikohta näyttää olevan vähän niin kuin suomalaiset juhannuksen aivan. Tässä on tämmöisessä stealth-tankki on itse asiassa näkymättömänä kulkee. Ja tähän vihreeseen möniään ei kannata ajaa, koska se muun muassa tuhoaa panssarivaunua, säteilyä tai jotain. Siinä on pelilogiikka. Sinne ei myöskään kannata mennä kävelemään. Katsotaan mitä tapahtuu. Katsotaan hänen. Siinähän se GDI power plant under attack. Tässä on yksi parhaimmista ajoneuvoista on liekinheitittä panssarivaunu. Katsotaanpas mitäs Nodin tukikohtaan kuuluu. Kyllä tässä on nyt sellainen, että Nodilla saattaa olla vähän paremmat pelaajat. Ja kalusto tai jotain. Sillä se näyttäisi olevan kohtuullisen kunnossa. Ikkuna ainoastaan rikki. 10, 9, 8, 7, 6, ja ilmeisesti on jonkinlaista kireellä tuolta tai muuta vastaavaa. Ja tämä on tosiaan täysin ilmainen peli, miksi sitä ei ole tiimissä. Tai minkä takia siitä ei tarvitse maksaa on se, että tämä käyttää niin kuin periaatteessa vanhojen pelien IP:tä. Eli fanit itse asiassa eivät omista tämän pelin IP:tä mitenkään vaan tosiaan niin samat pelaajat näyttäisivät olla tällä hetkellä listoilla. Mutta joo, tämä on tosiaan ihan ilmaiseksi fanien kehittämä tuote. Vanhaa Renegade-nimistä peliä emuloi huomattavasti modernammalla systeemillä Unreal Motorilla. Ja tosiaan niin näitä löytyy, tämä löytyy ladattavissa tosiaan Renegade X-nimiseltä sivulta. Sitä ei siis saa Steamin kautta. Tässä on todellakin erilaisia karttoja.
Eli tää lohdutuskierros nyt taisi mennä taas Nodille. Toivottavasti GDI tosiaan niin kun, saa homman kasaan seuraavissa peleissä. Tällä kertaa päätämme Pittileiriltä tämän lähetyksen tähän näin. Pojat lähtevät tässä taisteluun taas. Kansan urhokkaat, niin kuin tapana on sanoa.